Siellä. Vai vaan aurinkolaski? Otetaan ensin aurinkolaski puinnoksella silleen. Aurinko laski puiden noksille, se oli ehkä upeaa. Kumi tyhjeni suon reunalle, odotin pimeää. Olin kuivunut kämmekkää, toivoin ettei kukaan näe. Sitten itkin ja romahdin, niin kuin vain elävät voi. Kaunis Marjaana polkee jälleen, ruuvit on irrallaan ja renkaat lyö tyhjää. Kaunis Marjaana sulkee silmät, aina on joku, joka ottaa vastaan.